Sun pitää vaan totuttautua siihen portaan. Hyvä. Kevyt sisäkäsi. Näin. Vasen pohje. Vasen pohje. Näin. Ja nyt hae se tasapaino. Korjaa. Pohjen kiinni. Näin. Puolisti ja haluaa sitä. Hyvä. Okei. Ja taas. Yläalapuolella. Näin. Kevyesti sisään. Okei. Katse edelleen. Näin. Vähän kokoa nyt. Kokoa. Hyvin meni. Ja sitten viimeiset kaksi. Siniselle ja se portti Suomeen. Katse eskeelle ja tuntuma ulkopohjaan. Okei. Tavi. Tapu. Okei. Ei huono minun. Ei missään nimessä huono. Ja se paranee sitä myötä, ja ne pystyvät paremmin. Koko teidän yhteistyö, ja sä oot itse tasapaino. Vaikeethan löytyy. Se löytyy, kun se tasapaino löytyy, niin siinä sulla on niinku se askel, että on löytänyt sen avaimen. Kaikki suurimmat vaikeudet löytyy sulla siitä, että jos sä et oo sen, niin sä et ratkaista sen. Se on kans semmonen pieni keskittymisasia, ja sit sun pitää vaan yrittää olla nopea. Kaikki ne hypyt on periaatteessa hyvät, kun käsi on tossa, pohja on vähän se hevosen ympärillä, ja se tulee sinne, ja okei, sitten hyvä. Ja sitten se voi tulla vähän lähelle takaa uudestaan. Mutta ne huonot, jos sä tulet epävarmasti itse, niin ne tilanteet tulee kaikki siitä, että sulla ei ole kontaktia siihen, ja sitten se on vähän hyvä. Ja alkujututhan oli nyt paljon parempia. Joo, mutta se on just se, että siksi että yrittää olla, että se näkee, että sä pystyt tekemään linjan tosi hyvin yksittäisenä. Ja sä pystyt tekemään tämän linjan tosi hyvin yksittäisenä. Niin sitten manalla tulee monta tehtävää peräkkäin, niin se kertoo jo siitä, että okei, se yhtälö ei ole vielä niin tarpeeksi semmonen stabilisoitu sillä tavalla, että sun pitää vaan saada ne palat rakennettua peräkkäin. Ja näiden esteiden välillä on vähän nopeammin sitä tasapainosta, niin se onnistuu. Sitten on isoita, mitä tää on pelissä. Hevonen hyppää hyvin, mun mielestä hyppää hyvin. Se tekee ne asiat. Sitten kun sä kerrot, että okei, tehdään näin, niin se tekee ne asiat. Ja se on sillä tavalla miellyttävä siinä mielessä, että se tekee just ne asiat, mitä sä sanot. Vaikka sillä on oma tyylisen paikka, mutta monesta asiasta, monesta tilanteesta haluaa ja yrittää tehdä hyvää hyvää, jos sä annat sille mahdollisuuden. Niin. Mikäs sulla oli? Jaana. Aika hyvä. Yes. Jalka hyvin. No
Ja. Joo, hyvä. Niin se Piiakin arveli, kun mä vähän siltä kysyin. Voinko mä tulla?